Moi! Ajattelin tehdä semmonen unbox-video. Just kävin hakemassa paketti, mitä olin tilannut nettimyynti.fi. Olin tilannut täällä tällainen porakone. Tuo remppa vähän kesken. Niin ajattelin näyttää, mikä se sisältö tää paketti koostaa. Tämmönen kone, Einhell, löysin. Ja se on, se oli tuota, hyvä tarjous, hyvä hinta. Mun mielestä oli kohtuullinen hinta siitä näin, että pitäisi saada pari akkuja ja sitten piti saada laturi mukaan. Itse kun katsoo, niin tässä sai valmis 2 akkuja ja sitten tuo laturikin valmis. Ja tämmönen säilytyslaatikko. Sekin on kiva plussa, että on mun mielestä, kun on muovi, kova muovi. No niin, katsotaan, näkyykö sinne mitta. Tältä näytä, kun aukasi. Elikäs. Tässä on PowerX Charge 3-amperinen laturi. Sitten on 1,5-amperinen akku. Tämmönen. Näytä tilanne. Hyvä painokin vielä. Tässä on sitten se kone. Ja edullinen paketti oli kyllä, että tämmöisen kotitöissä, niin eiköhän tää hyvin kelpaa. Tuntui tosi mukavalle kädessä tää kone. Hyvä kokoinen ja kyllä tuntui hyvältä. 2 vaihteen. Momentit ja pora asentoi. Ripustekoukku ja toinen akkukin. 2 akkuja laturi. Oli hyvä. Ja muovikotelo. Kokkelapas. Mitenköhän tää toimii? No niin. Käännettä vähän. Pitkä ruuvi. Näkee tosta. No niin. Joo, hyvin jaksa. Joo, suosittelen nettimyynti.fi, niin saa hyvää paketti. Ei ollut kallis ja toimitus meni pari päivää, niin oli paketti hakemassa. Ei kun vaan remppaamaan. Kiitos, nettimyynti.